antaa kamera vielä hetken aikaa tarkentaa mun pärstään, mutta oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pariin pitkästä aikaa. Ja kuten kuulette, mulla on vähän kipeä ääni. Mä en siis enää ole kipeänä, mä oon ollut tässä vähän aikaa, mutta ääni on vielä jäänyt vähän tämmöiseksi, joten älkää välittäkö siitä. Tänään tullaan pitämään tämmönen hyvin FC Barcelona-aiheinen futisuutisvideo syystä, että tässä viimeisen, sanotaan, pari viikon aikana Barsan kausi on mennyt yllättävän hyvästä todella huonoksi, ja en sano, että se on kenenkään vika, mutta tänään puhutaan monesta Barsan pelaajasta, keiden pitäisi lähteä ja keiden pitäisi ehdottomasti jäädä, ja muutenkin vähän El Clasicosta sun muusta. Mä tiedän, tää ei oo siinä, joku voi olla nyt sille, että tää ei oo ajankohtainen video, mutta uskokaa tai älkää, tässä on hyvin paljon ajankohtaisia asioita. Ihan ekana puhutaan vähän Joao Felixistä ja Ansu Fatista. Joku saattaa nyt miettiä jo, että no mutta hei, Ansu Fatihan on pelannut tämän kauden Brightonissa lainalla. Se, joka tämmöisen lauseen sanoo, niin on aivan oikeassa. Ansu Fati todellakin on pelannut Brightonissa Valioliigassa. Ihan hirveästi peliaikaa ei kuitenkaan ole alkukauden jälkeen saanut, ja myöskin pieniä loukkaantumisia siellä on ollut, mutta selvää on se, että Brighton ei tule Ansu Fatia pysyvällä siirrolla hankkimaan. Heillä on ilmeisesti parempia pelaajia, tai sit vaan syystä tai toisesta Ansu Fati ei ole pystynyt murtautumaan Roberto De Zerbin avauskokoonpanoon. Tämä tarkoittaa sitä, että Ansu Fati tulee kesällä palaamaan FC Barcelona riveihin. Se, että tuleeko Barsa peluuttamaan Ansu Fatia ensi kaudella, niin en usko, koska Barsalla on muitakin hyviä hyökkääjiä, jotka tällä hetkellä ovat valitettavasti paljon paremmassa vireessä kuin Ansu Fati. Ja yksi niistä on Joao Felix, joka pari viikkoa sitten taisi iskeä komean saksipotku maalin, mutta sekään ei taida lopulta estää sitä, etteikö Felix lopulta lähtisi Barsasta tämän kauden jälkeen. Eli hän tosiaan on lainalla Atletico Madridista. Felixin tilanne on siinä mielessä hyvin kinkkinen, että Atletico Madridin hän ei tule jäämään. Se on niinku käytännössä 100% varmaan. Felix ei vaan, se ei vaan mitenkään voisi enää Atleticossa pelata tiettyjen asioiden takia. Sitten on tietystikin se vaihtoehto, että Felix tekisi uuden lainadiilin Barsankaan, mutta Atletico ei tähän lähtökohtaisesti haluaisi suostua. Atletico haluaisi saada tavallaan rahaa vastineeksi, eli haluaisi saada myytyä Felixin muihin maisemiin. Nyt Jorge Mendes, portugalilainen agentti, joka on sekä Felixin että Ansu Fatin agentti, suunnittelee tällaista swap-diiliä, eli tällaista vaihtokauppaa, jossa Ansu Fati, joka palaa Barsaan kesällä, hän siirtyisi Atletico Madridiin ja Felix siirtyisi Atleticosta FC Barcelonaan. Tämä on siinä mielessä, tämä voisi olla mielenkiintoinen diili, koska Fatissa kuitenkin on potentiaalia. Mä uskon, että Diego Simeone tietää sen, että Fatista voi saada aika kovan kärkihyökkäjän, jos haluaa. Toki noi loukkaantumiset on aika paljon muovanneet Fatin jalkoja huonompaan suuntaan, ihan rehellisesti sanottuna. Felixen sijaan on tietysti paljon arvokkaampi tällä hetkellä kuin Fati, joten tässä diilissä ehkä olisi joitakin miljoonia mukana Barsan puolelta. Eli ehkä Barsa maksaisi joku 10-20 milliä, 30 milliäkin mahdollisesti tällaista vaihtokaupasta, mutta tää on mahdollista. En tiedä. Jäädään miettiin tätä. Hypätään seuraavaan Joao-pelaajan, eli Joao Cancelo, joka on tällä hetkellä. Mä sanoin alkukaudesta, että Cancelo on vakuuttanut Barsan paidassa, ja niin se olikin. Mutta nyt kahdessa ehkä kauden tärkeimmässä matsissa Cancelo on kyllä mokannut pahasti, eli Cancelo mokas pahasti PSG:tä vastaan tuossa puolivälieräottelun toisessa osaottelussa, jossa taklasi äärimmäisen tyhmästi Ousmane Dembélé rangaistuspotkun arvoisesti sekä puolusti hyvin laiskasti, kun Vitinha pääsi iskemään PSG-johtoon. Sama kävi, kun hän puolusti Lucas Vázquezia vastaan El Clasicossa viime viikolla, ja nyt näyttää siltä, että Cancelo lainadiiliä tai mitään pysyvää siirtoa ei tule tapahtumaan. Eli sen verta huonoja otteita tällä hetkellä Canceloon ratkaisee vissa peleissä. Siis Cancelo on hyvä pelaaja, se on hyvä pelaaja, se on hyvä hyökkäämä ja näin, mutta lähtökohtaisesti se on kuitenkin laita pakki, puolustaja. Se ei osaa puolustaa, ja se on ongelma. Barsalla on paljon pelaajia, jotka ei osaa puolustaa, niin sen takia Barsa ei tarvitse tällaisia pelaajia lisää. Sitten puhutaan vähän
PSG-ottelu jälkilöylyistä. Niin kuin mä sanoin, tää on hyvin parsa-aiheinen, mutta mä haluan nopeasti käydä tämänkin asian läpi. Ronald Araujo ehkä vähän tyhmästi hankki punaisen kortin tässä toisessa osaottelussa, ja aika pitkälti sen jälkeen PSG mylläs Barsan yli. Ilkay Gündoğan, joka viime kaudella siirtyi ilmaissiirrolla Man Citystä Barsaan, reagoi tähän aika vahvasti mediassa ja sanoi, että tää oli äärimmäisen tyhmä teko Araujolta, ja se jätti Barcelonan hyvin. Tavallaan niin kuin Araujo itse jätti Barsan alakynteen, ja tästä Araujo suuttui aika pahasti, että hän koki, että se oli oikea ratkaisu. Hän kokee, että hän tekee asiat hyvin, ja no mä nyt en tiedä, mitä mä tässä nyt koitan selittää. Pääpointti on se, että Gündoğan ja Araujo olivat riidoissa tämän ottelun jälkeen. Ilmeisesti nyt El Clasicon jälkeen tämä kaksikko on saanut sovittua välinsä. El Clasicosta puheen ollen voidaan siitäkin nopeasti puhua, aika järisyt ottelu Real lopulta sen tosiaan viime viikonloppuna 3-2 voitti. Ei ollut millään tavalla ansaittu voitto Realilta, vaikka nyt joo, mä oon Barca-fani, bla bla bla, mutta hei, come on. Come on noita tuomarivirheitä. Barsalta ryöstettiin ilmiselvä maali. Pallo menee Lamine Yalan jalasta ilmiselvästi maaliin. Ja sen pystyy näkemään hyvin selvästi. Mutta koska La Ligassa ei ole maaliviivateknologiaa, niin sen takia tätä ei hyväksytty, vaikka no, se nyt on ihan selkeästi mennyt maaliin. Lisäksi tilanteesta, josta Barça olisi ansainnut rangaistuspotkun, ei rankkaria, ja tilanteesta, josta Real hakemalla hakee kontakti rankkarialueella, niin pallo pistetään pilkulle. Tähän tarkoittaa nyt siitä, Joan Laporta on jo tätä kommentoinut Barsan puheenjohtajalta tästä ottelusta. Ehdottomasti yritetään saada uusinta, eli se tavoite olisi se, että tämä peli saataisiin pelattua uudestaan, koska tässä oli niin karmaisevia tuomarivirheitä. Ilmiselvä maali ryöstettiin joukkueelta. Silloin mun mielestä uusinta olisi ihan varteen otettava vaihtoehto. Joka tapauksessa raskaita viikkoja Barsalle, ei voi muuta sanoa. Ja raskaita viikkoja on tulossa, mahdollisesti kesällä. Nyt näyttää siltä, että Barsan talousahdinko, se syvenee syvenemistään. Tällä kaudella La Ligaa ei tule, se on varma juttu. Se on varma juttu. Mestariliigaa ei tule, se nyt on aivan varma. Barsa menettää siinäkin jo rahaa, koska jos Barsa voittaisi La Ligan tai Mestariliigan, se saisi rahaa näiltä kilpailuilta. Mutta nyt se ei tule voittamaan, joten rahaa ei tule. Ronald Araujo on yksi niistä pelaajista, joka näyttää nyt siltä, että on lähdössä. Araujo on, mä sanoisin, että se on Barsan paras puolustaja. Joo, se tekee välillä ehkä vähän harkitsemattomia päätöksiä, kuten tässä PSG-ottelussa, mutta silti se on ehdottomasti yksi meidän parhaista puolustajista. Se on ikävä juttu, että Araujo joutuu lähtemään sen takia, että Barsalla ei ole varaa, ja Araujo on kuitenkin niin hyvä pelaaja, että tällä hetkellä siitä odotetaan, että muun muassa Bayern München tai joku valioliigaseura olisi valmis noin 80 miljoonaa euroa tästä äijästä maksamaan, ja ei se mun mielestä mitenkään väärin ole. Kyllä Araujo on hyvä, ja ehkä vähän jossain muussa seurassa siitä voisi saada vielä jotain uusiakin ominaisuuksia ilmi. Mutta joka tapauksessa Araujo saattaa olla hyvin todennäköisesti lähdössä, samoin Frenkie de Jong, siinä on keskikenttäpelaaja, josta rahaa olisi saatavilla, joten siinä mielessä myös de Jong saattaa Barsasta lähteä, mutta hei. Vielä päivän päätteeksi yksi pelaaja, joka mun mielestä pitäisi lähteä Barsasta, on Robert Lewandowski. Ja mä oon pahoillani, mulla ei ole mitään Lewandowskia vastaan. Se on yksi oman aikakautensa parhaista pelaajista, yksi parhaista hyökkäjistä. Tuli Barsaan kesällä 2022, pelas hyvän ekan kauden, ei mitenkään loistavaa aikakautta, hyvä ekakausi. Tämä kausi on ollut karmaiseva, ja nämä viimeiset ottelut, mitä mä oon nähnyt, Realia vastaan, PSGtä vastaan, Leva ei ole missään. Se ei ole missään. Huonoja ratkaisuja, huonoja tilannepelaamista. Oikeesti, tämä on mennyt niin kuin Levalta ihan täysin penkin alle nämä viimeiset viikot, joten please. Nyt annetaan Vito Rogelle chance ensi kaudella, tai ostetaan joku muu kärkihyökkäjä, tai otetaan Masiasta joku kärkihyökkäjä, Lewandowskin on aika lähteä. Ja tähän me lopetetaan tää Barsa-uutisvideo. Todennäköisesti aika pian tulee seuraava video, joten sitä odotellessa nyt se on. Moi!